uusissa autoissa automatiikka hoitaa pääsääntöisesti oikeiden valojen kytkennän. Automatiikan symbolit kertovat, koska autossa palaa pelkät huomiovalot ja koska palaa lähivalot ja niiden yhteydessä myös takavalot ja muut tarpeelliset valot. Tietyissä olosuhteissaan automatiikka ei tunnista hämäryyttä ja lumipöllyä, jolloin kuljettajan pitää itse osata kytkeä sopivat valot. Lähivalojen yhteydessä palaa aina kaikki tarpeelliset valot tilanteeseen.